Ihmiskeho on muovautunut evoluution kautta miljoonien vuosien aikana, mutta sama energia, joka antoi voimaa esivanhemmillemme, antaa edelleen voimaa myös meille kaikkeen siihen, mitä teemme. Suuri osa tästä energiasta menee elintärkeiden elinten, kuten keuhkojen, aivojen ja sydämen toiminnan tukemiseen. Elintärkeät elimet ovat etusijalla, jos energiaa on tarjolla liian vähän. Silloin energiaa ei jää muuhun toimintaan, kuten liikuntaan. Esivanhempiemme lailla tarvitsemme vitamiineja ja kivennäisaineita auttamaan meitä saamaan ruoasta kaiken tarvittavan energian tehokkaasti. Ja kun harrastaa liikuntaa, kehon kuluttamat tai hikoilemat ravintoaineet, kuten vitamiinit ja kivennäisaineet, täytyy korvata, jotta voi pysyä energisenä ja lihakset voivat palautua ja toimia kunnolla. Juuri siksi monipuolinen, riittävästi vitamiineja ja kivennäisaineita sisältävä ruokavalio on niin tärkeää. Ruokavaliomme on kuitenkin muuttunut, emmekä aina välttämättä saa siitä kaikkia niitä vitamiineja ja kivennäisaineita, joita tarvitsemme tehokkaaseen energiantuotantoon. Niinpä nykypäivän elämän vaatima energiantarve voi saada sinut tuntemaan olosi väsyneeksi tai kuin sinulla olisi raskas taakka vedettävänä. Juuri tässä Berokka voi auttaa. Berokka Energy sisältää tärkeitä vitamiineja ja kivennäisaineita, joita keho tarvitsee saadakseen kaiken irti ruoasta ja korvatakseen sen, mitä liikunnan aikana on kulutettu. Berokka voi auttaa parantamaan fyysistä suorituskykyä ja aivotoimintaa. Ota Berokka tavaksi. Berokka Energy antaa positiivista energiaa päivääsi, eikä väsymys pääse hidastamaan sinua.